Keipelkon Safe-Install-liittimen asennus. Kaapeli katkaistaan ensin suoraksi. Sen jälkeen kuoritaan kuorinatyökalulla 6 milliä keskijohdin ja 6 milliä ulkojohdin. Sitten tulee tällä kuorinatyökalulla valmiin suoraan. Pyöräytetään. 6 millin mitta löytyy myöskin tästä itse liittimestä. Tuo tarra on 6 millin etäisyydellä. Siitä voidaan tarkistaa tuo kuorintaetäisyys. Sen jälkeen kaapelin ulkojohtimen karvat käännetään kaikki taaksepäin. Ne pitää kääntää taaksepäin siksi, että tuo liittimen sisäholkki menee tuonne oikeaan rakoon. Sillä on sisäholkki tuolla. Ja nyt kun tämä on käännetty taaksepäin, tuo kolmoisen ristetyn kaapelin sisimmäinen folio saa jäädä sinne, se ei haittaa. Tämän jälkeen painetaan liitin paikalleen. Ne voi käyttää apuna kaapelinpitotyökalua. Ja liitin pitää painaa pohjaan saakka. Eli tuo valkoinen eriste pitää tulla ihan tuonne pintaan. Siellä ei vielä tässä ole tarpeeksi. Siinä voi myös käyttää tuota reikää hyväksi. Sitä vasten kun painaan, tuo keskijohdin ei pääse vääntymään. Vielä vähän. Näin. Nyt meillä on se liitin siellä pohjassa. Ja loppuinen lukitus tulee sitten, kun se liitetään kiinni tuohon F-liittimeen. Sitä voi käyttää myöskin tätä Keipelkonin työkalua. Ja käsin kiristys tässä kohtaa riittää. Pohjaa ruuvataan. Ja nyt se on siellä. Näkyy tuo musta osa tulee näkyviin tuolta, kun se on lukittunut lopullisesti. Ja liitin on näin valmis. Eri kaapeleille on sitten eri kokoisilla sisäholkilla vaan liitintä. Tässä oli tämä 5.1 malli. Sitten on tämä 4.9 malli vähän pienemmällä keskieristeellä ja sitten on 3.9 malli.